Mitä sä oot tehnyt tänne myyjäisiin? No mä otin vähän kotoa noita kirpputoritavaroita ja sitten mä toin niitä tänne. Kun mulla oli eilen yksi harrastus, niin mä olin vasta 8 jälkeen kotona, niin en ehtinyt leipomaan. Mutta tää on tosi hyvä tapa. Päästä sitten ylimääräisistä tavaroista ja antaa ne sitten toisten käyttöön. Ja sitten mä vastaanotin näitä kaikkia kirpputoritavaroita, joita tänne tuli. Mitä sä oot leiponut tänne tapahtumaan? No mä leivoin näitä pätkissuklaamuffinsseja. Miten kauan sulla meni, että sä sait ne tehtyä? No joku 1,5 tuntia. Niin, että sä näet oikeesti kyllä vaivaa. Mutta ei hirveen kauhean niin kuin kauan kuitenkaan, jos auttaa ihmisiä sillä, että 1,5 tuntia leipoo. Niin. Osaatko kertoa mulle, että minkä takia nenäpäivätienosta melkein viime vuonna 4 miljoonaa? No, koska kaikki niin kuin osallistui siihen.